No heipä hei ja tervetuloa taas pelikellariin. Nyt oltais matkalla Kakarikovillakeen. Viime kerralla tosiaan yksi Rainikin tuossa selvitettiin ja nyt oltais matkalla tuosta joen yli ja sitten sinne Solan läpi ja Kakarikovilla. Jonne olisi tietysti pitänyt olla alun alkaenkin matkalla, noin montako 5 jaksoa sitten. No niin, Proxim Bridge. Tää on näin helppo, että tästä vaan menee. Ei mitään ansoja tai... I may be somewhat used to seeing bad omens by now, but that, well, let's just say it's better than most. Huh? We're doomed, I mean. Don't panic. Sorry. Who you are? Have we met? Well, doesn't matter who you are, really. I was getting tired of talking to myself, so you come at a good time. By the by. Those strange things that popped out of the ground, did you see them? I'm not talking about mushrooms here, I'm talking about those towers. They seem to have popped up all over the place. That's not the only strange thing that happened. Those long deserted shrines suddenly started glowing. Aww. You know what that means, don't you? The end is here. All this craziness happening, I've been keeping an eye on that thing. Just to see if it suddenly starts moving, you know? What thing? Huh? A guardian, of course. Haven't you heard the old stories about Iroh? Yeah? Hmm. Joo, joo. Mm-hmm. Okei, se on hyvä homma. Nyt on sadekin kivasti loppunut. Onko tuolla vaan tämä alueen torni? Aa, kyllä. Ehkä me ei tuota nyt tarvita, niin... Jep. No. Eiköhän nyt mennä. En tämän alueen torni voi niin paha olla kuin nuo muut tornit. Tuossa se sola. Aika hauskasti seuraa tätä tietä, silta ja sitten olisi torni vielä matkan varrella tuonne solaan. Okei. Okay. Tuolla olisi taas gobbojen joku. Leiri. Joo, luulen, että et. Otetaas toi torni haltuun. Et, huomaat, että tää on... Jaha, ja tässä oli sitten joku joku. Joku väli. Joo, terve.
Joki homma. Tuo näyttää ehkä siitä, että teet. Jaha. Tää ei se ollutkaan semmoinen, mitä voi. Voisi tulla magnetismillaa. Kylläpä ampuilla olet pitkä. Täs mä näen. Niin, tuli mieleen se, että siis niitä polttopuita tehdään, mutta onkos mulla kirves vielä? Oo. No niin. Tehdään vielä vähän. Vielä vähän enemmän puita. Mikäs nyt tuolla? Drop a spot by fire if you're right. I'm trying to make it. Nice to meet you. Oh. Okay. Ryhmäleipä ja... Nuolia tekis mieli. Ostetaan itse asiassa tuota kaikki nuolet mitä tuolla on. No joo. Tällä nyt oli tommonen pataa. Otetaanpas nytte porkkanaa ja ryhveliä ja vähän tosta sieniä ja tuosta vähän tommosta vielä ja joku omppu. No ei ne ihan osunut kohdalla. Mutta tuli siirtää tuolta. Siirtää tuolta tuon kattilan alle. Mitä
mitäs mä nyt olin sinne aiemmin pistämässä. Vähän noita sieniä voisi ja sitten tosiaan tuo porkkana ja otetaan hei lihaakin siihen. No niin, ja nyt kun on myy, niin sit voi kokkailla. Hasty steamed meat grants low level movement speed boost. This meat dish has been wrapped in fragrant leaves and steamed to preserve its moist. Okei. Okay. Tuntuu, että nuo ainekset olisi antanut paljon enemmän kuin kaksi sydäntä. Mutta tästä nyt saa tietysti tuota movement speediä. Otet. Onpahan nyt sitten jotain sapuskaakin. Mikäs kello on aika nyt? Nyt ois yö, niin tuota. Ehkäpä minä istuskelisin tuota aamuun asti tässä notskin ääressä. Ai. Jaa. Olisiko lisää nuolia? Ei jo. No ei sit kiinnosta mitään. No niin, ja alkaa tornikin olla vähän lähempänä. Taas ton joen toisella puolella. Joo. Näyttää siltä, että tässä voisi olla semmonen kahluun paikka. Voinut heitellä vähän niitä jääpalikoita kiemään, mutta täällä olisi taas tommoisten koppojen luona. Ei kiinnosta niitä vastaan tapella just nyt. Ja mäellä on joku kaveri myös. Ei kun ne on jotain pöörissä kyllä hyvä minua. Saa kyllä jouska, mutta ei saa nuolia. Mitenkä nuo nuolet on nyt niin? Niin iso ongelma. Jousia on vaikka kuin. Se taas vaikka tuo käsihomma. Aha. Nähän jotenkin deltsäriä jos. Pitäisikö vettä? Vettä tuo pihvinaamariin. Okei, että siitä sai enemmän kuin. Joo, ja sitten vaan tuota, nyt kun se. Voi kuvaa kulumaa!
kyllä sitä jos oikeasti tavallaan olisi seikkailemassa ja taistelemassa, niin näkisi mihinkä olisi menossa. Tappasin. Kuoliko se jo? Alright. Mites on se? Jaha! No, miksi hiippaile? Perkesivät astuja. No, kolmas kerta toden sanoo. Mutta jos nyt tällä kertaa ei mennä rähinsemään niitten kanssa, vaan... Ja tuo voi näkyä, että tuossa kuuluu. Alright, I got guts. Mistä nää on meitä? Tuolla tornissa. Täällä nuolta. Jaha, sieltä tulikin nuolta. Sitten mitäs nää? Nuitten ruuat tuolta. Oh shit. Laitaisko olla valmis tää? Katotaas, tää on ihan vain normaali Poco Club. Tuo voi nyt nakata mäkeihin. Ja laitetaan tosta vähän isompi. Joo, no en tiedä onko se nyt parempi vai huonompi, mutta... Joo, vois taas kokkailla jotain. Sitten ois taas jouskia. Mitä nuolia tarvis? Jouskia on. Sitä luulis, että enemmän vihollisia... niinku droppailis. Droppailis nuolia kuin mitään jouski. Joo, katsotaan sitten mitenkä. Eli tuo torni niin on keskellä vettä, mutta siitä on nuo kivihommat tuommoiset, eli tavallaan tuolta päästä. Ehkä mä vaan hyppään tuolla handgliderilla ja tuota... Toivon parasta! Noniin. Tähän meni
helpommin kuin uskoinkaan. Joo. No nyt kun saa tän tornin, niin on jo askeleen lähempänä. Ja nää ei oo ihan identtisiä nää tornit keskenänsä, että mitenkä tää kamera taas pyörii. No niin. Täällä ei oo ketään, jotka ampuilis sua koko ajan, kun sä yrität kiivetä. Se on niillä kahdella aiemmalla tornilla ollut ongelmana, että etet tulee nakkia koko ajan. Vieläkö on pitkä? Ei pitäis olla. Mä kuitenkin jo pääsin tavallaan tuolla gliderilla puoleen väliin, niin no niin. Vihdoinkin ensimmäinen torni vallotettu, tai siis sen aloitusalueen jälkeen ensimmäinen. Ja nyt pääsee sitten tännekin teleporttailemaan. Nyt on niinku tossa ja se on niinku tuolla. Joo. Okei. Mitäs uusia functionalityja? This sensor reacts when you are close to shrines that you have not yet visited. If you head in direction where reaction is strongest, you should be able to find the shrine. Okei. No se on ihan kätevä homma kuitenkin. The sensor indicator has been placed near the minimap. Search for shrines by moving in direction with the strongest signal. Shrine nearby. Mutta mistä sen tietää, että missä suunnassa se on vahva? Mä pyörin näin, niin no, en tiedä. Mutta olisiko tämä jakso tässä nyt paketissa sitten, kun saatiin kerta tornikin vallotettua. Eli ensi jaksossa varmaan lähdetään sitten tänne Solaan. Eli jossain tässä joen myötässä, niin varmaan tää Sola mikä tuo oli tuotti? Ai niin, että kun minä liikun tälleen
niin sitten se tavallaan reagoi, että nyt oot menossa siihen. Oi vitsi! Nyt meinas käydä vähän tota nolosti. Eipä sillä. Kävi vähän nolosti. Jaha. Tuolla on noita. Joo. Pistetään tuohon vielä bommi, niin tuota. No. Tuleppa takas. No, heitetään se mäkehille. No niin, ja nyt saatiin keitsi. Joo, niin, sitä olin sanomassa, että jatketaan sit seuraavalla kerralla, kun jatketaan sinne kakariko villakeen ja impan ettimistä, niin tuota, se sitten ensi kerralla. Mutta siihen asti ei muuta kuin morjens!